Tänään olemme Tiinan ja hänen perheensä luona Varsinais-Suomessa. He siirtyivät uusiutuvan energian pariin aurinkopaneelien, akuston, ilmavesilämpöpumpun ja sähköauton latausaseman avulla. Miten ratkaisu on toiminut käytännössä? Katsotaan, mitä Tiina kertoo. Moi, mä oon Tiina. Mä asun Varsinais-Suomessa ja päivätyökseni teen suunnittelutöitä. Me ollaan ostettu tää viime syksynä, tää koti ja tää talo. Tää on 1990-luvulla rakennettu ja tää oli meille siellä tuttu paikka, koska mun puolisoni on asunut lapsuutensa tässä kodissa. Meitä motivoi muuttaa energiajärjestelmä tähän taloon se, että me haluttiin eroon öljylämmityksestä. Me toivottiin kestävää, me toivottiin helppokäyttöistä järjestelmää. Valinta, miten me päädyttiin 1,5, oli aika perinteinen, eli lähdetään googlettamaan. Mietitään ensin ja katsotaan vaihtoehtoja. Ja sitten lähdettiin kyselemään tarjouksia, keskustelemaan järjestelmästä ja sitten lopulta 1,5 oli kaikista paras. Se oli meille kaikista sopivin, oli tosi selkeä, oli todella semmoinen kokonaisvaltainen toimituspaketti meille. Valintaprosessi meni siten, että ensin etsittiin tietoa, mietittiin mitä me halutaan ja toivotaan, pyydettiin tarjouksia ja sitten me päädyttiin kumppanin kanssa 1,5 sen takia, että sillä oli tosi pitkä historia, ollut alalla jo pitkään ja heillä oli paljon referenssejä, mitä näyttää. Kun me tehtiin päätös tästä, niin se oli lokakuu ja joulukuun puolesvälissä meillä oli jo järjestelmä asennettu. Sen jälkeen kun me tehtiin päätös mennä eteenpäin 1,5 kanssa, niin kaikki se kommunikointi on ollut todella helppoa. On ollut hyvä kysellä ja on tullut paljon vastauksia ja ohjeistusta asioihin, jos meitä on joku mietityttänyt. Yksi valintaperuste oli se, että 1,5 sen avulla me saatiin kaikki yhdestä paikkaa, eli tuo koko systeemi on yhdestä paikkaa. Siihen kuuluu vilppi, akusto ja aurinkopaneelit ja niitä kaikki voidaan ohjata yhden ja saman appin kautta. Lämpöpumppua oli todella helppo käyttää talvellakin. Oli -20 astetta ulkona ja silti laite toimi hyvin. Sitä oli helppo säätää ja sisällä oli todella lämmintä. Me arvioitiin meidän sähkön kulutusta tai aikaisempien asukkaiden kulutukseen ja sitten yleiseen Suomen, mitä omakotitalossa menee. Ja se, mitä me ollaan voitu jo todeta, on se, että kustannuksissa me ollaan säästetty jo noin puolet, mitä olisi ollut aikaisemmalla järjestelmällä. Me ollaan tosi tyytyväisiä tähän meidän energiajärjestelmään, kun kaikki osa-alueet keskustelee keskenään. Me voidaan hallita näitä kaikki, me voidaan seurata kaikkia yhden appin kautta. Me ollaan tosi tyytyväisiä siihen, me valittiin 1,5, koska me ollaan saatu kaikki asiat samasta paikasta. Tää on ollut hyvä palvelu, täällä on ollut todella miellyttävää työskennellä yhdessä.